Rauhaa. Haluan kertoa jotakin teille siitä, kun tulin uskoon, kuinka ihmeellinen neuvonantaja minulla on ollut heti uskon taipaleen alkulähteestä saakka. Muistan erään kerran, kun sain kehotuksen etsiä isäni ylös. Olin astiota laittamassa tiskikoneeseen ja ihmettelin, kun kuulin selkeästi äänen, että isäsi ylös. Ihmettelin, että kuka siellä puhuu. Toisen kerran sanottiin, että isäsi ylös, mutta en tiedä, missä hän on edes. Ja taivaalle tuli kirjaimet, numerot ja mä soitin Kaleville töihin ja sanoin Kaleville, että kuule, että nyt on tapahtunut jotain mun päässä ihmeellistä, että olenhan vasta 2 kuukautta vanha vauva uskoon tulon, kun siitä kun uskoon tulin. Ja ajattelin, että olen se on, että kuulen ääniä ja näen näkyjä. Niin Kalevi sanoi, että hyvä emme, että mitä sinä näet siellä taivaalla, puhelinnumeron. No soita sinne ja soita sitten minulle takaisin töihin, että mitä siellä sanotaan. Mä soitin siihen puhelinnumeroon ja siellä vastataan Roihuvuoren vanhan kodin sairasosasto. Ja esitin siellä sitten itseni, että minä sain kehotuksen soittaa teille, sain tämän numeron. Ja halusin kysyä, että onko minun isäni siellä. Kysyttiin, no minkäs niminen sinun isä sitten on? No minä sitten kerroin hänen nimensä. Kyllä, täällä 10 minuuttia sitten tuotiin tämän niminen henkilö ja todella hän huutaa Ullaa. Mutta täytyy korjata nyt heti alkuun, että en ole enää Ulla, vaan Larisa. Se nimenvaihdos tapahtui ihan oikeassa järjestyksessä siinä mielessä, että olen saanut tämän nimen syntyessäni. Tämän Larisa, Luuba Larisa Kordaan, mutta sitten ajan melskeissä muutettiin minun nimeni ja sitten aikuisena kohtasin sen asian uudelleen ja halusin tämän alkuperäisen nimen itselleni. Ja niin kuin sain kuulla siellä, että isä huutaa Ullaa, niin heräsin jostakin ihan kuin unesta, että hyvä ihme sentään, että 30 vuoden päästä isäni huutaa Ulla, että soitan äkkiä miehelleni ja kerron, niin Kale sanoi, että ei mitään, että nyt sitten kun hän tulee töistä, niin lähdetään Helsinkiin ajelemaan ja tapaamaan isäsi. Niin me lähdettiin, se oli perjantai-päivä, 3. päivä. Joulukuuta 88. Ja niin saavuimme sitten Helsinkiin yöllä ja olimme sen sairaskodin oven takana ja minä pimputan yhden aikaa yöllä sitä sairaskodin sitä ovikelloa ja siellä oikein ystävällinen ihminen tuli aukaisemaan sen oven ja kysyi, että mikä hätä teillä on? Mä sanoin niin, että minä tulin isäni katsomaan, että onko hän täällä. Hän sanoi, että kuulkaa, että just 10 minuuttia sitten jouduttiin laittamaan lepositeisiin hänet, että hän nyt nukkuu. Ja tämä on oikeastaan johdatus siihen, kuinka täydellisiä neuvoja me saadaan ja mistä me saadaan ne neuvot. Ja luotammeko me niihin neuvoihin, mitä me saadaan. Ja todella siellä oli minun isäni siellä sairaalassa ja sain kertoa hänelle oman uskoon tulon ja rukoilla hänelle uskon rukouksen ja hänkin tuli uskoon ja 2 kuukautta siinä, kaksi viikkoa meni, niin hänkin pääsi taivaan kotiin. Mutta se ei ole nyt tärkeintä mun isä eikä mun nimi, vaan se, että mistä me saadaan neuvoa. Se on täydellinen neuvonantaja, josta haluan kertoa tänään. Yritän kertoa mahdollisimman lyhyesti. Kenen puoleen käännyt, kun tarvitset neuvoja? Valintasi saattaa vaikuttaa koko loppuelämääsi. Sinä voit joutua hyvin vaikeisiin elämän tilanteisiin alati muuttuvissa olosuhteissa.
Jos koet olevasi umpikujassa, etkä tiedä ulospääsyä, eikä sitä ole näkyvissä, eikä kamppailut juuri nyt hyvin suuren kysymyksen ja päätösten edessä, ja joudut kyselemään ja kyselemään eri vaihtoehtoja ja turvautumaan lähellä oleviin ihmisiin, niin läheisiin ihmisiin. He antavat sinulle neuvoa ja opastusta, mitä erilaisimpia kysymyksiä ja olosuhteisiin. Jokainen neuvo tuntuu niin oikealta sillä hetkellä. Jonkun ajan kuluttua huomaat kauhuksesi olevasi jälleen samassa tilanteessa. Ja ongelmasi ei ole pois pyyhitty, vaan paisumistaan paisunut. Jos olet entistäkin ahdistuneempi ja masentuneempi ja hädissäsi, ja oravan pyörä alkaa taas alusta. Ei koskaan liian aikaisin eikä liian myöhään. Haluaisin kertoa sinulle eräästä neuvonantajasta, jolta minä olen saanut neuvoja joka tilanteeseen, ja ajatus on aina osunut oikeaan aikaan. Hänellä on vastaanotto 24 tuntia vuorokaudessa joka viikon päivä. Hän on ihmeellinen Immanuel. Jumala on kaikki tietävä, hyvä neuvonantaja, tarvitsee tarkkoja tietoja sinun tilanteestasi. Ja hänen tulee tietää, mitä tehdä tiedolla. Hänen täytyy tuntea apua tarvitseva henkilö, ongelman luonne ja sen ratkaisun avaimet. Kenelläköhän semmoinen on? Se on Jumalalla. Jumalalla on luonnostaan täydellinen tieto meistä. Ja Raamattu sanoo hebrealaiskirjassa, ei mikään luotu ole näkymätön, vaan kaikki on alastonta ja paljastettu hänen silminsä edessä, jolle meidän on tehtävä tili. Mikään ei ole häneltä kätketty. Kuitenkin Jumala kehottaa meitä tekemään tarpeemme hänelle tiettäväksi, ei sen takia, ettei hän muuten tietäisi, vaan itsemme takia. Niin kuin olemme jo kuulleet tänään tästä aiheesta. Saamme kertoa pyytämme hänelle, joka ymmärtää täydellisesti. Jumala ei vain tiedä, mitä tapahtuu, vaan myös, mitä voi mahdollisesti tapahtua. Hän tietää ne täydellisen tarkasti. Hän ei koskaan anna virheellistä neuvoa. Hänellä ei ole virheellistä tietoa. Jos jollakulla olisi sellainen tietomäärä senlaatuista tietoa kuin Jumalalla on, hän saisi aikaa valtavaa vahinkoa käyttämällä tietoa väärin. Pois se, että siinä niin tekisin, surmaisin vanhuskan yhdessä jumalattomien kanssa, että niin vanhuskan kävisi saman kuin jumalattoman. Eikö kaiken maan tuomari tekisi oikeutta? Sen tähden kuulkaa minua te ymmärtämättömät miehet, pois se, ei Jumalassa ole vääryyttä. Nämä löytyy Jobista ja Mooseksesta. Mooseksen ensimmäinen kirja ja 18. luvusta ja Jobista 3.4. Voimme olla varmoja, ettei Jumala toimi väärin. Kaikki valtias Jumala on todella kaikki valtias. Oikean tiedon ja viisauden lisäksi hyvän neuvonantaja tarvitsee aitoa myötätuntoa ja välittämistä. Tämän myötätunnon tulee olla enemmän kuin kliinistä ja ammattimaista. Jumala on laupias, koska hän on hyvä. Tämän vuoksi hän on kiinnostunut luotujensa hyvinvoinnista. Paavali kirjoittaa roomalaisille, kuka voi meidät erottaa Kristuksen rakkaudesta?
Hän luettelee jotakin pahimpia, joihin ihminen saattaa joutua. Tuska, ahdistus, vaino, nälkä, alastomuus, vaara, miekka. Kuitenkaan ei mikään niistä erikseen eikä kaikki yhdessä voi tulla Kristuksen ja hänen omiensa väliin. Jumalan armon avulla olemme enemmän kuin voittajia, roomalaiskirja lupaa. Mutta missä kaikissa saamme voiton, jalon voiton, hänen kauttansa, joka on meitä rakastanut. Mutta vihollista ei kukisteta, vaan se ajetaan pakosalle ja sotasaalis tulee voittajalle. Sillä minä olen varma siitä, ettei kuolema, eikä elämä, eikä enkelit, eikä henkivallat, ei nykyiset, eikä tulevat, ei voimat, ei korkeus, ei syvyys, ei mikään muu luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Toisin sanoen, ei mikään ihmillinen kokemus, ei kuolema eikä elämä, ei henkivallat, ei aika, ei nykyiset, ei tulevat, ei korkeus, ei syvyys voi erottaa Jumalaa ja hänen omista ja toisistaan. Paavali lisää vielä varmemmaksi vakuudeksi. Ei mikään muu luotu. Kiitetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumalan Isä ja Laupeuden Isä, Lohdutuksen Jumala, 2 Kor 1:3-4. Joka lohduttaa meitä kaikissa ahdistuksessamme, että me sillä lohdutuksella, jolla Jumala meitä itsemme lohduttaa, voisimme lohduttaa niitä, jotka kaikkinaisessa ahdistuksessa ovat. Jumalan huoli meistä on aitoa, sillä hän on laupeuden Isä. Ja kaiken lohduksen Jumala, joka lohduttaa ahdistuksessamme. Sillä Raamattu sanoo näin. Sillä minä, sanoo korkea ja ylhäinen, joka asumus on iänkaikkinen ja jonka nimi on pyhä. Minä asun korkeudessa ja pyhyydessä ja niiden tykönä, joilla on särjetty sydän ja nöyrä henki. En minä virvottaisi nöyrän, että minä virvottaisin nöyrän hengen ja saattaisin särkyneet sydämet eläviksi, koska hän on myös korkea ja ylhäinen, jonka nimi on pyhä, Jesaja 5:7. Hän pitää meitä vastuussa elämästämme, eikä tunteilleen katso syntiä sormien läpi. Se on vakava asia, rakkaat ystävät. Me ei saada pitää tätä uskoa pelkästään itsellämme. Kun Jumala ei katso syntiä sormien läpi, ei meidän elämässä eikä niiden elämässä, jota me tavataan. Ja kun meillä on näin ihmeellinen Jumala, joka on kaikki voipa, me saamme häneltä todellista tietoa, opastusta ja ohjausta. Toisin kuin muilla neuvonantajilla, Jumala on rajattomat resurssit, joista ammentaa, jotta tarpeemme tulisi tyydytetyksi, myös muiden tarpeet. Jumalalle on kaikki mahdollista. Voimme olla varmoja, ettei mikään Jumalan luomassa maailmassa kaikkeudessa voi estää tai rajoittaa Jumalan neuvonantoa. Ei mikään voima Jumalan ohella ole yhtä suurta tai suurempi kuin hänen voimansa. Sellainen voima kuin Jumalalla on, olisi vaarallista väärinkäytökselle, käytöksille altis, jos Jumala, jos jollakulla toisella olisi se. Jumalan voima ei ole kuitenkaan hillitsemätöntä, mielivaltaista tai umpimähkiä käytettyä. Jumala käyttää sitä täydellisen tahtonsa rajoissa
ja sopusoinnussa meidän ominaisuuksiemme kanssa. Hänen neuvonsa ovat annetut viisaudessa, laupeudessa ja rakkaudessa. Ne eivät ole epäoikeudenmukaisia ja tunteettomia. Neuvonantaja hän on, joka sanallaan loi maailman kaikkeuden, joka armossa loi meidät, jotka olemme kuolleet synteihimme, iänkaikkiseen elämään Kristuksen yhteydessä. Onko olemassa neuvonantaja, joka ymmärtää meitä todella, joka välittäisi aidosti? Jolla on valta täyttää tarpeemme täydellisesti. Raamattu kertoo ihmeestä neuvonantajasta, joka on väkevä Jumala, iänkaikkinen isä, rauhan ruhtinas Jesaja. Rakkaat ystävät, meillä on ihmeellinen Immanuel. Rakkauden ruhtinas, joka antaa kaikki meidän, täyttää meidän tarpeet, mitä me todella tarvitaan. Ei sitä, mitä me haluamme, vaan sitä, mitä me tarvitsemme. Ja sairauskin, kun tulee ihmiseen, niin se on toisaalta hyvä asia, jos vanhempaan ihmiseen tulee. Telttanaruja katkotaan, ihminen saa aikaa tehdä ratkaisunsa, oikean ratkaisun, lähtiäkseen taivaaseen. Ei se ole aina pahasta se sairauskaan. Se joskus on hyväkin meille, että me pysähdytään miettimään ihan uskovina ihmisinäkin, että minne me todella ollaan matkalla. Se on helppo sanoa Jeesuksen luo taivaaseen. Kyllä minä sinne haluan. Mutta tämä vaellus tässä nykyisessä ajassa, missä eletään ja ollaan, se on niin vaikeaa ja todella hankalammaksi koko aika tulee nimenomaan uskoville. Kun sana sanoo, että löytääkö hän uskoa maan päältä. Ja olen joutunut itse kysymään sitä. Herra, olenko minä ymmärtänyt oikein kaiken, mitä sinä olet halunnut minun tekevän? Ja olen joskus sanonut taivaan isälle, että Jeesus rakas, että peruuttaisiko se, mitä sanoin silloin, kun uskoon tulin, että lähetä minut sinne. Ja kukaan muu ei halua mennä. 38 leikkausta on takana ja taas on menossa suureen leikkaukseen. Mutta jos se on Herrasta, minä menen sinne. Mä tulen teidän keskuuteen takaisin. Mutta jos Jumala haluottaa mut kotiin, kilvoitelkaa rakkaat ystävät. Älkää luopuko. Jumala antaa sitä, mitä me pyydetään. Runsain mitoin. Minä olen saanut ihanan elämän viettää. Todella rikkaan elämän Kristuksen kanssa. Hän ei ole milloinkaan pettänyt minua. Mutta nyt joudun sanomaan, Herra, peruuttaisiko tämä asia? Ei sitä voi perua. Minun on perjantaina sain tiedon, että ei ole muuta vaihtoehtoa kuin tulla leikattavaksi. Ja se on suuri ja vaikea leikkaus. Ei siinä mitään. On suurempiakin leikkauksia. Varmasti maailmassa. Mutta mä sanoin sitten taivaan isälle, että jos on sinun tahtoisi, että minä menen sinne, niin mulla on silloin tehtävä siellä. Ja vain tehtävää varten mä joka kerran on mennyt sinne. Ja aina jos se on Jumalasta ollut, niin hän palauttaa mut takaisin. Mutta jos hän haluaa ottaa mut kotiin, niin kilvoitelkaa rakkaat ystävät, älkää jääkö matkalle. Teillä on etuoikeus, te olette saanut kuulla Jeesuksesta. Minä sain vasta aikuisena 41-vuotena Suomen maassa ensimmäisen kerran kuulla, että Jeesus elää. Ja se on taivaassa Jumala oikealla puolella ja tulee noutamaan uskovia. Minun Jeesukseni vietiin kirkkoon jouluna ja kauhukseni loppiaisena pois. Minä odotin vuoden Jeesusta ymmärtämättä, että pääsee se historia. Ilo sanomaan kokonaan kertomatta minulle. Mutta yksi isko sanoi, että elää on moksiskaan kuule Larisa. Jos olisit kuollut ennen tätä, niin kyllä se Jumala olisi nähnyt sinut, että sä oot Jumala oman tunnon kautta. Mutta sitä etuoikeutta ei anneta kaikille, ei annettu minullekaan. Minä löysin Jeesuksen ja Jeesus löysi minut. Ja sanoin todella, että lähetä sinne, minne kukaan muu ei halua mennä. Kukaan uskovainen ei neuvonut, että elää hyvää ystävää rukoille noin.
Ja se on ihan helluntaipiirissä tunnettu legenda, että Larissa rukoili tosiaan monet vuodet, niin aina se lähetettiin. Eikä se raukka ymmärtänyt, mitä se pyytää. En minä sen raukempi ole kuin muutkaan. Mutta mulla oli hirveä into, mutta taito puhuttu. Mutta Jumala näki mun sydämen. Ja hän on joka kerran voidellut sellaisella voitelulla, että mä oon saanut vaan kiittää, kun mä oon mennyt sinne. Ei se helppo tehtävä ole. Ei. Mutta nyt vasta mä ymmärrän sen jalouden. 3 vuoden välein mä oon ollut monenlaisissa osastoilla. Aivoinfarktiosastosta lähtien syöpäosastolla. Ja nyt mä lähden sitten, mä en syöpään kuollut. En. Jumala sanoikin, että minä parannan sinut taivaskelpoiseksi. Mitä se tarkoittaa? Mulla on mahdollisuus päästä taivaaseen. Rukoilin sitä ennen, että vaikka räsyy mattona siellä taivaan portoja, kunhan perille pääse. Herra sanoi, ei täällä ole räsyy mattoja. Kyllä sinä tänne pääset, mutta sulla on yksi ehto. Ja se mun pitää henkilökohtaisesti täyttää. Älkää luopuko sitä, mitä olette saaneet. Kiitos rakas Jeesus siitä, että tänä iltana saan pyytää silmävoidetta, korvavoidetta, avaraa sydäntä. Herra, me olemme vajavaisia, heikkoja. Me kompastelemme niin monta kertaa. Me näemme aina toisten virheitä. Me näemme omat virheemme ja sanot, kun sekin on tehnyt sitä, niin minäkin saan sen anteeksi. Mutta ei se näin ole. Herra, sinä vaan pidät itse kunkin virheestä huolen. Meidän tulee rakastaa toinen toisen, vaikka joskus on niin vaikeata rakastaa sitä vaikeakin. Mutta kun me sanotaan, Herra, muuta minua ensin, että tuo ei olekaan enää mulle vaikea. Se ihme tapahtuu, jos me todella halutaan sitä. Kiitos tästä ihanasta hetkestä, kun olemme saaneet jälleen kokoontua täällä Hotin kotona. Herra, siunaa Hotin perhekuntaa. Siunaa poikia pelastuksen armolla. Herra, siunaa koko perhekuntaa niin, että tästä talosta ei koskaan lopu kiitos ja ylistys ja palvonta, eikä leipäpöydästä. Herra, siunaa meidän ehtoollinen, kun me jälleen saamme kerran muistella sitä sinun valtavaa työtä, kun sinä sanot ristillä, että se on täytetty. Me kuulemme valmiissa töissä, me olemme vain pelkkiä koteloita. Meillä on iänkaikkisuus elämään toivo tuolla taivaassa, joka päättyy sitten, kun se kotelo puretaan. Mutta Herra, me edustamme vain sinua. Meissä ei ole mitään, mitä me voimme antaa, mutta Raamattu olkoon se oljekirja ja ohjekirja aina meidän mukana niin, että jos joku kysyy jotakin, niin voimme vastata Raamatun sanoilla. Että Raamatussa lukee, katso rakas ystävä, että jos sinulla on kotona Raamattu, tässä on tämä paikka. Tarkasta lukeeko sinulla samanlailla. Ja voidaan sanoa, että Jeesus, rakas, anna meille rakkautta lähimmäisiämme kohtaan. Sitä vaikeintakin kohtaa. Ja Herra, kiitos siitä, että olen saanut olla, rakentua ja kasvaa ja kehittyä juuri tässä paikassa, missä nyt ollaan. Tässä kodissa näiden ystävien keskuudessa. Herra, siunaa heitä niin, että ei yksikään jäisi matkalle, vaan olisi öljyä lampussa, kun sinä haet omasi kotiin. Herra, voitele tämä piskuinen lauma niin, että yksikään tästä ei puutu. Minä haluan nähdä, Herra, jos minä menen ennen heitä. Mutta jos he menee ennen minua, niin Herra, anna minullekin mahdollisuus tulla sitten, kun se minun aika on sulla ja mulla. Aamen. Aamen. Kiitos Herralle. No niin, kiitos.